Hyvää huomenta, se on Petteri tässä, moro. Nyt pääsette messiin meikäläisen päivään tällainen aamusta asti ja pikkusen on vielä uniset tunnelmat, mutta eiköhän sitä taas pikkuhiljaa tuosta kohta heräile. Kokeilin tuossa eilen, että olisiko saanut skootteria vielä päällä, että olisi voinut tässä kohta puolen taas ajella sillä, kun alkaa olemaan niin lämpimät ilmat ja lumet sulaa maasta, mutta eihän se nyt lähtenyt enää sitä liikkeelle. Siinä se seisoo, mutta mihinkään ei pörähdä. Täytyy tähän hovikuskiin sitten tyytyä. Se pimeyden keskellä lohduttaa kovasti ajatus, että tasan 5 viikon kuluttua lähdemme kohti Helsinki-Vantaalta ja Afrikkaa ja Zanzibaria. Jee. Se on muuten tosi mukava kuvailla pitkästä aikaa ihan tämmöstä perus daily vlogia ja sellainen, että ei mieti mitään. Pistää vaan ajatuksia nauhalle ja kokoo niistä sitten semmoisen kivan paketin. Sehän on periaatteessa se, minkä takia mä tähän koko hommaan lähdin, eli täytyy sitäkin jatkaa. Olen muuten viime aikoina huomannut sen, että kyllä tämä YouTubekin muokkaa aika hirveästi sitä tai niinku tapaa, miten pitäisi tehdä niitä videoita. Tai ainakin itsellä tulee helposti semmoinen olo, että kun katselee, mitä se YouTube, mä nyt seuraan suurin piirtein kaikkia suomalaisia vähänkään tunnetumpia videoiden tekijöitä, että miten se heidän videonsa tavallaan puskee sieltä siihen omaan ajatusmaailmaan mukaan. Et nykyään Suomessa ei mun mielestä ole vallalla ollenkaan semmoista kulttuuria, mikä sitten enemmän on ulkomailla, eli että tehdään tavallaan semmoista pitkää ja rönsyilevää päivittäistä vlogkausta, missä ei ole mietitty sitä hommaa etukäteen ja missä ei ole mitkään erikoiset välineet ja kuljetaan tuo vaan ja höpistään kameralla. Et semmoinen ei ole Suomessa niinku ollenkaan suosittu. Mä en tiedä ketään niin kuin noista suurista nimistä, joka tekisi sellaista. Tai totta kai ihmisillä on näitä My Day-päiviä, mutta nekin on yleensä typistetty aika lyhyiksi ja sit se asiasisältö niissä on aika pientä. Et ainoa, mikä mua tulee mieleen noista isoista nimistä, niin Edspeaks tekee edelleen sellaisia pitkiä videoita, missä hän sit käsittelee aika randomilla niitä asioita, mitä silloin päivän aikana tapahtuu, että niitä on mun mielestä mielenkiintoista seurata. Mutta sitten tommosia vähän pienempiä tekijöitä, mitä esimerkiksi Facebookin ryhmästä Suomi-tubettajat löytyy, niin siellä on kyllä edelleen tällaista niin kun, videontekijää, jotka tekee semmoista niin kun, pitkää pätkää ja semmoista hyvin aihepitoista videoa. Ja mä tykkään itse kyllä niistä ehdottomasti kaikista eniten, että mulle ei niin kun, ole mikään ongelma se, että se video kestää puoli tuntia ja siinä on semmoisia puolen minuutin niin kun, mietiskelyjaksoja tulee väliin, että ne ei haittaa mua ollenkaan, niitä on oikeasti tosi mielenkiintoinen katsella. Mutta kyllä mä myös tykkään katsella semmoisia vähän lyhyimpiä ja hauskoja videoita, missä sitten se tavallaan tarinan kaari on mietitty valmiiksi. Että niin kuin tässä oman kanavan kohdalla mä niin kuin yritän löytää semmoisen juuri kultaisen keskitien, että tulisi niin kuin molempia puolia sitten näkyviin. Ja muutenkin mä ajattelin tämän kanavan kohdalla sen, että periaatteessa, että jos sä luet kaikkia YouTube-oppaita, niin sun pitäisi aika vahvasti löytää se sun oma niitsesi ja tehdä vaan tietynlaisia videoita, mutta mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä. Että ainakin itse pyrin tekemään tälle kanavalle just sellaisia videoita, kun mä haluan, ja kokeilla kaikkia uusia juttuja, että jos se sit syö multa noita tilaajia, niin sit se syö, ei sillä ole mitään merkitystä, että tämän pitää olla hauskaa ja itselle tämä on mukava harrastus. Siellä on kyllä muuten surkea keli. Vettä sataa, kaikki lumet sulaa. Mä olisin kyllä niin mielelläni nähnyt noi lumen pysyvän maassa tästä sinne kevääseen asti, mutta se nyt oli turha toivo. Täytyy myöntää, että pikkusen huono kenkävalikoima tänne ulkoilulla. Ei sitä taas jotenkaan ajatellut, että täällä on ihan täyttä loskaa joka paikassa. Sitten sen tietää myös, että toi koira on ihan musta, kun päästään kotiin. Keltaisesta labradorista kuoriutuu musta versio. Rupes tuossa töissä pikkusen kuumottaan, kun ollaan lähdössä tosiaan sinne Zanzibarille siellä joululomalla. Ja mä oon sitten annanut töistä siitä kummastakin joululoman päistä yhdet päivät vapaata ja joku rupesi sitten puhua mulle, että siinä on sellainen mahdollisuus, että kun anoo ne lomien molemmista päistä ne päivät, niin sulla menisi sitten koko joululoman palkka.
Eli meikäläisellä se tarkoittaa käytännössä sitten puolen kuukauden palkkaa. Niin, rupes pikkusen se siinä sitten kuumottaa, mutta mä sitten selvitin, soitin palkanlaskijalle ja luottamusmiehelle ja ties kenelle ja selvittelin sitten tämän asian, mutta onneksi ei lähde, että riittää, että ottaa vain ne 2 päivää siitä palkatonta. Mä en tiedä, onko mä ainoa tämän asian suhteen, mutta mua jotenkin ärsyttää ihan suunnattomasti, kun pitää soitella erilaisiin paikkoihin. Varsinkin, jos pitää soitella johonkin virallisille tahoille, niin mä lähtisin paljon mieluummin aina sähköpostia, mutta jos sä haluat kiireellisesti johonkin vastauksen, niin joillakin kestää se sähköposti tai sähköpostiin vastaaminen tosi kauan. Mutta en mä myöskään tykkää siitä, että jos pitää elokuvaliput varata puhelimella, niin sekin on jotenkin vastenmielistä. Pääsee kyllä tää mun kännykkäkamerani oikein todelliseen testiin, kun alkaa pimeneen uhkaavasti ja pikkusen tuuleekin vielä täällä. Että millaista laatua tästä nyt sitten tulee. Et kyllä mä tänään mietin töissä, että kyllä tämä niin kätevä on, että jos sulla on koko ajan se kamera mukana, joka tuottaa edes jonkin sortin kuvanlaatua ja jonkin sortin ääntä, niin kyllä se niin paljon helpottaa asioita. Ja sitten mietin sitäkin, että kyllä se melkein sitä kuvanlaadusta voikin vähän tinkiä, mutta jos se ääni on tosi huono, niin ainakin itsestä on tosi raskasta katsoa sellaisia videoita, missä siitä äänestä ei saa selvää. Et toivotaan nyt, että tämä onnistuu ja tässä tulee hyvää jälkeä. Mitä siellä on? Täällä on peuranjauhelle. Täältä menee tänne. Arvaat kenelle. Yksi muuta hienoja puolia tässä omakotitaloasumisessa on se, että pitää aina välillä käydä täällä talon alla kattelemassa, ettei mistään tule vettä. Viime kesänä huomasin, että jossain tässä kohtaa oli hirveästi vettä ja pitkään mietin, että mistä ihmeestä se tulee, niin tuolla piti ryömiä tuonne talon alle, niin siellä oli toi vesiputki irronnut. Meillä on 2 vesiputkea ja toinen on pelkästään lämmin vesivarajalla ja toinen on sitten se normaali putki, niin se lämmin vesivarajan putki oli irronnut ja ne sitten virtas kaikki vedet tähän. Mut nyt näyttää ihan kuivalta, vaikka on tosi kostea keli. Ihan jees. Puutkin hupenee aikamoista vauhtia. Tuossa oli nimittäin vielä yksi tommonen korkea halkopino silloin, kun me nämä puut tilattiin ja se on jo tossa mennyt. Ja nyt ei olla vielä joulukuussa, mutta kyllähän nämä nyt tämän talven riittää, mutta varmaan taas ensi syksyllä pitää sitten tilata lisää. On melkein kyllä haettava nämä puut aina vähintään yhtä päivää aikaisemmin ennen kuin ne pistää tonne pesään, koska kyllä niillä kestää kuitenkin sen verran kuivua. Ja ainakin varsinkin se sytyttäminen on tosi vaikeaa, jos ne puut on märkiä. Eikä niitten se lämpöarvo varmaan myöskään ole yhtään niin hyvä kuin kuivilla puilla. On kyllä paha nyt. Tuntuu heti kurkussa, kun ne jalat kastu siellä lenkillä. Mä en tiedä, mulla on aina sillä, että mä en kovin helposti tuu kipeäksi, mutta yksi semmonen varma homma on, että kun jalat saa itsellensä märäksi, vaikka vaihtaisikin heti sukat ja tolleen, niin silti mä oon aika usein just sillain tullut flunssaan, että jalat on kastunut. Täytyy nyt toivoa kovasti, että ei tulisi. Täytyy ottaa sinkkiä ja C-vitamiinia. No niin, hupsista keikkaa. Taas kävi perinteisesti, kun pikkusen menee oikaiseen itteensä tähän sohvalle, niin kyllähän siihen tietysti sitten nukahtaa. Kello on nyt 7:30 ja kohta pitäisi sitten mennä jo yöpuulle nukkumaan, niin toivotaan nyt, että uni tulee sitten hetken päästäkin. Mutta huomenna on tosiaan perjantai ja sitten alkaa taas viikonloppu. Mä ajateltiin pikkusen mennä kattoon toi Luokkakokous 2 elokuvateattereihin. Se ykkönen oli mun mielestä tosi hauska, mua oikeasti nauratti se tosi paljon. Niin mennään ehkäpä kattoon sitten se 2. Mutta eipä siinä kai mitään muuta. Kiitos kun sä kattelit tämän videon ja pistä peukkua ylöspäin, jos sä tykkäsit meikäläisen päivästä. Se on moro! I'm in love with the cocoa. I got it for the world.